aika vaan kirkkonummelta. Ulkona kohta kovasti pakkasta, mutta aivan järkyttävä lumisaikeli, että tässä lähtee Siuntioon laittaa tuota kurottajaan etukauhaa ja ruveta lumetyöstelleen pois. Siinä oli meillä vähän ongelmia, se polttoaineen siirtopumppu sähköinen, niin sehän rupesi vuottaa eilen ja yksi polttoaineputkikin, niin tuota, jäi eilen tekemättä hajin osat siihen. Ei maksanut montaa euroa, mutta vaihdellaan ne miken kasi. Mutta Siprotektio, niin metsuri, sadetakki tai raiva ja sadetakki tai ihan kenen vaivaan haluaa näkyä. Aivan uskomatonta, että tämä on todella sadetakki. Nämä on ihan ammattilaisten vehkeitä ja laadukkaita kuin mikäkin. Näissä on taskuja paljon ja se mikä täällä on, niin täällä on sisä kangas ja korkeat kaulukset. Ja tässä on myös huppu. Huppu tuota, sen voi tietenkin ottaa tuolta pois, niin se ohenee sitten tämä kaulus. Se on sitten sulavampi. Tämmöisen nyt näytän teille tälle aamua. Ja tähän on myöskin tuota housut. Sitten tässä on edullisempi versio. Lähdetään nyt varustautumaan kevättä kohti ja metsurointihommiin. Tämä on pikkusen kevyempi tämä ja tuota, toinen malli ja halvempi. Kunnon vetoketjut on näissä ja täällä on tuota niin, tämmöiset, tuota, jos syöksyy sementtiin tai hankkeen, niin tuota, tämä on vähän erilainen. Tuossa oli ihan kirjusnauta. Vieriä värittää ja tähän löytyy sitten myöskin nuo samaa sarjaa löytyy nuo housut. Tää sisusta on tämmöistä näin, niin tuota, se ei hiosta, että siellä ei välttämättä tarvitse hirveänä mittaa kamineita sitten alla. Kahdenlaista sadeasua tosiaan. Ja aina vähän jotain uutuuksia, tuossa on joutunut repimään eilen auki ressut. Tää siivotaan ne pois, niin tuota, kestopeitteitä on tullut 180 grammaa 4. Ne on, semmoista uutta on. Ja myöskin kevyt pressu, ja nyt tietenkin on jo kiire laitella piiloon tavaraa ja myöhäistä, mutta halaako hommat tuossa alkaa, niin tuota, nyt on niin kuin suomipeitettä, sitä raskaspeitettä ja sitten kestopeitettä sille välille ja sitten ihan kevyt peitettä. Ja kestopeitteetkin on kyllä hinnat kouhilla. Kattelin läpi ne tuossa, että semmonen tympiä taas, että joku keksi siellä edelliseen siihen mainosvideoon, niin tuota laittaa, että jossa oli ne pienet lisävalot 9,90, että semmosia tarjouksia ne sinun tarjoukset, kun mulla oli kaksi kappaletta 29, niin kävin tarkoistetaan KO-yritykseen sivulta, joka on iso yritys taas, niin 19,90 oli kappale, eli 39,80 oli heidän tarjoissa, meillä oli 29 ne kaksi kappaletta, niin tämmöistä sittiä. Sen takia aina näitä se haluaa oikaista, kun nämä on niitä juttuja ja niitä ihmisiä, jotka tunsia heittelee, että ne menee ja kirjoittelee sitten aina johonkin, että siellä se taas valehteli. Niin ei pitänyt paikkaansa. Ja siitä on tosiaan kanssa sanonut, että toivottavasti se toimii sitten molempiin suuntiin, että kun täällä on lähes kaikki, ainakin muut sitten edullisempia, kun järki jää missään muualla, niin menettähän sitten ja laitatta niihin yrityksiin niitä sitten, lähetätte viestejä, että tuolla puutukkura on paljon halvempi tuo. Toimiihan se myös toisikin päin, joo. Että se on vain yksipuoleista sitten. Minä annan sitä palautetta tuommoisille apinoitijoille, niin tuota, varmasti kyllä sitten, että toivotaan toisikin päin. Mulla on esimerkiksi Ekko-sahat ja siellä on kaikki työvaatteet ja siellä on suuri osa näistä vermeistä niin reilusti halvempia kuin millään isoilla liikkeellä. Niin sinne vaan viestiä laittamaan, että samalla niin kuin mulle, että siinä ne teidän tarjoukset, että tuolla puutukkurilla on paljon halvempi se. Ollaan tuota niin reiluja molempiin suuntiin. Kohta lähdetään tuota Siuntioon sitten askartelleen. Kysehän on tietysti ihan romille lukemista, että suuri osahan ihan tuota, totta kai on niin kuin, ja otta tuota ihmisiä ja oikeita ihmisiä, mutta mä en tiedä mikä se on joillakin. Aina löytyy se yksi ja kaksi, joka niin kuin intouttuu, tekee myyrän työtä siellä. Jonni, jouta vaan homma. Eikä täällä ole tosiaan tarkoitus ollakaan jokaisessa niin kuin tapin takka minguttaa, että välillä se on. Ne ostohinnat määrää myyntihinnan ja sillä mennään, sillä sipuli. Turha muutenkaan niin kuin
periaatteessa ihme uskomattoman hyvin on onnistunut niin kuin isojen puristukseni myymään edullisimmin mitä isot. No ihan eri määriä ne ostomäärät meillä mitä tuommoisilla ketjuilla, jotka ostaa 1000-kertaisesti sitä mitä me. Ja silti me pystytään taistelemaan siinä hinnassa. Ostohinnat on aivan toisella seinällä niille. Jos on tietenkin kulutkin. Tää on tuossa vielä päivän lähetykset liikkeelle ja sitten siuntio ei näe, että minkälainen kelikulkkaa täällä päin onkaan. Eihän se niin kuin muuten, mutta kun lumi tulee reilu vuorokausi nytteen, niin tullut se määrä. Ei, kahtokaa, kun en mä oo ees tuohon kameraan. Annaan näin päin, niin mahtuu. 30 senttiä tullut lunta, 40 senttiäkin varmaan. Jos vähän liioitellaan. No niin, pojat. Pikkusen on tullut etelässä lunta. Voi älytön. Merisuhan kyllä menee, eipä sen puolelle. Menee hangessa, varmana. Mä yrittää päästä tuonne ovelle. Ja päästäänhän sitä. Ihan pikkuset raitteet vain tulee. Katsotaanpa miten mersu menee lumihangessa. Täällä nimittäin tätä lunta on. Paljonko on lumesyppys? On se 40 senttiä. Ota ottakaa. No ei siinä ihan mitättömällä autolla päästä, pojat, tuommoisessa. Linglon kitkarenkaat ja kaikki muutkin renkaat myy autonummi.com. Oh, heija. Vähän joutuu ottaa vauhtia, kun tietenkin pohjasta sen verran, mutta on se meniä tuo vehe. Ja kyllä on meillä pojat hommaa tässä, voi älytön, että saadaan nämä lumeet mihin ne saadaan. Piha on täynnä kyllä, että saadaan putsattua. No niin, siitä seuraa ilkemme ja piha rupee auki. Ja eihän tämä paras mahdollinen ole tämmönen. Samat ongelmat kaikilla, ei tuo mene parin kuution kauha, niin sinne ei tapahdu mitään tämmössä hangessa. Vähän on työnnellyt, niin siinä on jo kärryn kokoinen lumipenkka, mutta nyt pitää laittaa tuota rintteri käyntiin, kun sitä tarvittaa. Pakkanen kiristyy kovaa vauhtia, nyt huomenna on 15 luvattu. Ja sekin on turhan paljon, vaikka jossain olisi 30, mutta ei tarvitsisi olla. 10 saisi olla käyvä pakkanen, ei sen enempää. Annaan yksi semmonen tilauksen. Se ei ole hyvä semmoiset, että kalusto ei tykkää kyllä sitten. Lähtisiköhän tämä täältä? Kuusi ja puoli on pakkasta. Tuossa oli 4,5, kun tulin tänne. Ja
siellä. Ei vielä ole kerennyt, se niin nopeasti nousi tuo pakkanen nollasta, että olisi saanut olla roikannokassa, mutta nyt on jo kiire, minä kerkiä kaikki. Nyt se on käynnissä, niin saisi ehkä se halliin yöksi tai jotakin. On tässä mulla pitkä ilta kolata tätä, että täällä pääsee liikkua. Vieläkin tulee lunta, vaikka niin piti loppua se jo tuota ihan äsken. Saje. Tuommoista tillikoimista se nyt on siinä, mä vähän aikaa kuvaa siihen. Ei tuolla, eihän, mutta ei näin paljon osannut lunta arvata kukkaan yhteen käsittely. Liika on liikkaa joka vehkelee, sille mä oon mitään. Tää nyt sä häälätä siinä tuota sitä jollain lailla. Semmosta höpertelyä. Ei täällä pihassa nyt kuitenkaan muut autot pääse liikkuun kuin Märsu. Märsu ML ja muut jäis kiinni, niin sen verran, että jos saisi auki. Huhha, hei, kello on 6:30 illalla. Olipa kova homma. Mikki on pistänyt siinä jonnon puuta. Sitä on menossa melko paljon. Kohta loppuu muuten puut. On tuota 3 täyttä autolastillissa menossa noita lavatavaraa. Märsu on nyt tässä aittu ihan oven pielle, että se tuota huomenna käsi heti tuota aamupäivästä rotia. Ajamaan noita, vaikka on pakkanen, mutta löy vepastoon sen ja lattaukseen. Nyt kuiten niin vähäksi aikaa kotia huilomaan Märsulla. Märsu ei nyki muuten eikä nytkyte. Toimii öljyvaihdolla. Näkemiin.